Suorittamiemme sotatoimien loistavat tulokset johtuvat paitsi armeijamme vertoja etsivästä kunnosta, siitä tosiasiasta, että aseistuksemme nyt entistä paremmin vastaa nykyaikaisen sodan vaatimuksia. Varsinkin tykistömme suureen iskuvoimaan on usein kiinnitetty huomiota. Rautatietykit ovat tämän aselajin mielenkiintoinen osa. Tuho ja kuolema lentää parikymmenkilometrisen taipaleensa iskeytyen täsmälleen maaliinsa vihollisen joukkoihin. Ja tässä tulos. Pirstotut veturit ja vaunut kertovat omalta osaltaan suomalaisten rautatietykkien tehosta. Tarkat keskitykset ovat heittäneet painavia rautahepoja voipuneina tien oheen. Jo monia junia on vihollinen menettänyt pommiemme ja granaattiemme ansiosta. Ne muodostavat todellisia junien hautausmaita. Mutta sota ei ainoastaan hävitä, se myöskin rakentaa ja korjaa hävittämäänsä. Kautta koko rintamalinjan seuraa kuokka välittömästi miekkaa. Tämä ratarakennustyömaa sijaitsee kaukana Kiestingin suunnalla. Vihollisen kimppuun iskettäessä on ollut pakko tuhota myöskin rataa, ja nyt se on kiireesti saatava jälleen käyttökuntoon, jotta armeijan valtava huolto voisi joustavasti toimia ja seurata taistelujoukkoja. Suomalaiset pioneerit ovat sodan kestäessä kerran toisensa jälkeen saaneet tunnustusta ja ihailua osakseen, joutuessaan suorittamaan mitä moninaisinta työtä. Virkaveljistään eivät jää jälkeen myöskään radan korjausjoukot. Kun suomalainen sisu ja voima yhdistyy ammattitaitoon ja sotilaalliseen kuriin, syntyy siitä rautatietä niin nopeasti, että hidas pääsee perästä vain resinalla. Työ on tehty, rata on jälleen liikennöitävässä kunnossa ja korjausryhmät siirtyvät etsimään muita työmaita. Siellä jossain rintamajoukoissa on käynyt korkeita vieraita. Kenraali Hägglund on tarkastamassa voitokkaasti edenneitä joukkojaan ja käy tässä eversti Paavun luona hänen komentoportaassaan. Siellä herra kenraalille voitiin näyttää sellainen kaikin puolin siisti ja kelvollinen saunakin, joka vastaanotti ensimmäiset kylpiänsä 4 tuntia sen jälkeen, kuin sen rakentaminen oli aloitettu. Tällaisia kylänäkymiä kohtaa Aunuksessa liikkuva TK-kuvaaja. Maisemien maalauksellinen kauneus viehättää tosin silmää, mutta tuntuu kuin ahdistus ja masennus vieläkin asuisivat bolshevikkivallan jäljillä talojen harmaissa nurkissa. Vain lapset ja vanhukset on jätetty kotikontuville, samoin jokunen äitikin, joka ei ole malttanut kotinurkiltaan lähteä. Kylän viimeinen kommunisti tepastelee täällä vallan itsetietoisena näennäisesti autiolla raitilla. Väki, se mikä jäljelle on jäänyt, uurastaa viljapellolla korjaamassa sadon talteen. Kyläläisten joukossa näemme lukuisen määrän sotavankeja, jotka mahdollisimman pian pannaan lujaan työhön. Heidän on voimiensa mukaan koetettava korjata edes jotain siitä pahasta, minkä tunnottomat bolshevikkijohtajat ovat ehtineet aiheuttaa. Karjalan kannakselle, tuolle maailmaa valahduttaneiden taisteluitten maineikkaalle näyttämölle. Joukkomme ovat juuri valtaamassa Kiviniemen kylää ja kasarmeja.
Ehjänä joutui käsimme pyöräpoikien komea kasarmi. Se voi jälleen ottaa suojiinsa kooltaan pienen, mutta maineiltaan sitä suuremman armeijamme harmaatakkisia sankareita. Saimaan kanavalla ehti vihollinen tehdä tuhojaan. Silmittömän hävitysraivonsa vallassa se on monin paikoin räjäyttänyt uudet, vastavalmistuneet sulkuportit. Nämä pällin näkymät ovat jälleen vakuuttavia todisteita toveri Stalinin maailmalle tyrkyttämän kulttuurin korkeasta tasosta. Tämän kulttuurin taistelujoukoille rukoillaan eräissä maissa korkeimman siunausta. Vuoksella jymisevät jälleen tykit. Vuoksesta taistellaan jälleen. Sillä aikaa kuin granaatit kypsyttävät vihollisen rivejä, lähestyvät joukkomme tuota mahtavaa vesiväylää. Ne ovat päättäneet ylittää sen, ja ne tekevät sen. Vihollisen on peräydyttävä. Se ei kestä hitaiksi väitettyjen suomalaisten kiirettä. Ennen peräytymistään vihollinen ehtii sentään räjäyttää ilmaan valtavat betonibunkerinsa. Ei ole räjähdysainetta puntarilla mitattu, kun tällaiset valtaisat betonimöhkäleet on lennätetty 10 metrien päähän. On siinä mahtanut olla juhlallinen täräys, kuten ennen Hakri-Iirolla. Yhä eteenpäin vyöryvät kolonnat Kannaksen maanteillä. Yhä lähempänä on Vuoksi. Siitä on jo taistelut käyty, ensimmäiset joukot ovat menneet yli ja aina valmiina olevat pioneerit rakentaneet ponttonisiltojaan. Kuin valtamaantietä konsanaan taivaltavat niitä pitkin loppumattomilta tuntuvat jonot suomalaisia voittamaan tottuneita sotilaita. Aselaji seuraa toista. Ryhmiä, joukkueita, komppanioita, pataljoonia, rykmenttejä, divisioonia vyöryy päin itään, kuin patonsa murtaneena koskena, ja tämä koski raivaa tieltään kaiken. Tien varressa seisoo eversti Pajari seuraamassa poikiensa menoa. Hän on heihin tyytyväinen ja he häneen. Jälleen polkee suomalainen sotilas Kannaksen rakasta kamaraa, jonka hän on verellään lunastanut takaisin ja liittänyt jälleen isänmaahan.
Ja mitalin toinen puoli, se on tämän näköinen. Maailmansodalta kalskahtava Sommeen nimi on ollut kirjoitettuna tämän tavarakasan määräasemaksi. Jos tämä on ollut järjestelmällistä vetäytymistä, kuten eräät radiot selittävät, niin miltähän pako mahtaakaan näyttää. Ainakin on tässä vetäytymisessä havaittavissa jonkunlaista huolimattomuutta kaluston suhteen. Kerran on naapureistakin jotain iloa. Tuttujen vetopeliensä rateissa istuen he auttavat meikäläisiä tämän Porlammin tavaralähetyksen perille saattamisesta ja kuntoonpanossa, eivätkä he niin perin surullisilta näytäkään. Kuin ennen muinoin villeillä aroillaan liikkuvat nämä sadat viholliselta otetut hevoset nyt kannaksen laitumilla. Suurin osa kelpaa hyödylliseen rakentavaan työhön, kunhan vain ohjaksissa ovat oikeat miehet. Tässä kulkee työntekijöitä, majuri Savolahden pataljoonan osastoja, jotka lopullisesti selvittivät tämän valtaisan motin. Mutta vielä on työtä tekemättäkin. Yhä idemmäksi vyöryvät kolonnat. Toisaalla korjaavat ammattimiehet vihollisilta otettuja aseita jälleen käyttökuntoon. Tavallisista kivääreistä alkaen aina hienoihin teknillisiin kojeisiin saakka korjataan sotasaalistavaraa. Valtaisat tykkiröykkiöt odottavat myöskin aikaan voidakseen jälleen aloittaa oman laulunsa, nyt vain vähän toisilla sanoilla. Tässä eräs niistä sanoista. Kuuluisat Mainilan laukaukset, jotka Molotov väitti meidän ampuneen marraskuun 26. päivänä 1939, ammuttiin teolla, vieläpä väellä ja voimalla, elokuun 31. päivänä 1941. Toimitusajassa sattui